Tervetuloa tänne aurinkoisen Suomenlahden rannalle Helsingin edustalle. Tänään meillä on aikeissa lähteä vesille ja kohdekalana meillä on taimen. Taimenen kalastus voi olla aika haastavaa, mutta onneksi meillä on oppaana Kalle Reivilä, joka on kovan luokan taimenkalastaja. Häneltä on myös ilmestynyt kirja tänä keväänä. Jutellaan ensin pikkuhetki Kallen kanssa ja lähdetään sitten katsoa vesille, että mitä sieltä löytyisi. Kerrotko Kalle nyt vähän, että mitkä on niin kuin nämä sun, tai miten sä oot päätynyt taimenkalastajaksi? Joo. Mikä sun tarina on kalastajana? Joo, no siis varmaan kaikki lähtee sieltä jostain lapsuudesta, että aikoinaan tullut ja varmaan tyypillistä on, että mökillä kalastellaan, matoongista lähtee ja sit saa virveli käteen ja opetellaan heittää sitä ja kyllä ekat kokemukset jotain semmosia tuppihaukia sit on ja sitä sit varmaan tuli harrastettua lähinnä silloin just kesälomilla aika aktiivisestikin, mutta ei ehkä sit muina aikoina. Ja sit varmaan teini-iässä niin rupesi sit ehkä muut asiat, muut harrastukset kiinnostamaan enemmän ja sit se vähän niinku jäi. Mut sit meilläkin vene oli niinku aina semmonen niinku kesäjuttu, mitä tehtiin paljon. Käytännössä kesälomat vietettiin tuolla niinku saaristossa melkein. Sen eri tavallaan jäänyt sit siitä niinku leimautunut siihen asiaan. Ja oliko se sit siellä Virolahden suunnilla? No mä oon Kotkasta kotoisin okay. ja mökki on tosiaan siellä Virolahdella ja varmaan siellä mökkipaikkaan aikaan tullut sit sitä kautta, että vaikutuspiiri siellä päin sit ollut suvulla. Mut sitten oikeastaan se on sit aikuisiellä sit varmaan sen mökkikalastuksen kautta sit sellainen pikkuhiljaa pikkusormi vienyt käden ja tullut aikoinaan sit tehty ihan niinku laidasta laitaa kalastusta, ehkä vähän sit opetellut erilaisia lajeja ja tyylejä ihan uistelusta ja kaiken maailman tekniikat ja muut sillain vähän niinku sillisalaattimaisesti. Maisesti ja varmaan sitten Mertsariikin sit tuli joskus kokeiltua huonolla menestyksellä, mutta sit jossain vaiheessa se vaan niinku naksahti. Mä en oikein muista mikä se hetki oli, mutta oli silleen, että ei itse, että tää on nyt jotenkin niin mystinen kala, että tätä pitää nyt alkaa niinku opettelemaan. Siinä kiehtoo just nimenomaan se tavallaan, se on niin erilaista kuin oikeastaan muut lajit, mitä Suomessa voi kalastaa niinku heittovälineen ja niinku haasteellisempaa. Ja sitten toi meriluonto siihen mihin olit sit leimautunut jo, niin se tavallaan niinku siinä yksi tärkeä elementti. Että siitä se sit niinku pikkuhiljaa on niinku vienyt sit koko miehen. No nyt sä oot paljon kalastanut tätä taimenta, niin oot sä huomannut niinku jotain muutoksia esimerkiksi taimen kannassa nyt, tai osaat sä siihen sanoa mitään? Joo, no siis kyllä rasvaille evällisiä kaloja tulee enemmän kyllä. Okay. Et määrällisesti on niinku hankala sanoa, koska se riippuu tosi paljon, jos ihan puhtaasti katsoo määrää ja tapahtumien määrää, niin se riippuu paljon enemmän siitä, että kuinka pitkä kausi on. Et nyt esimerkiksi viime 3 kevättä on ollut tosi lyhkäisiä. Ihan niinku käytännössä sesonkin 3 viikkoa. Kun nyt näyttäisi tääkin olevan, jos ei mitään helteitä tuu, niin sit voi olla
kiehtoo siinä ja mitkä tekee tästä niin ominaispiirteiseen? No se kalan käyttäytyminen, että niiden kalojen löytäminen on niinku, se on vaikeeta, mutta sit kun sä löydät, niin se palkitsee oikeastaan niinku tuplasti, että ja se jännitys tavallaan niinku tiivistyy siihen, ne voi olla lyhyitäkin hetkiä, kun niitä sit löytää. Ja sit jos sattuu vielä saamaan haaviin, niin sit kun se tavallaan laukee se kaikki effortti, mitä sä oot tehnyt, niin kyllä se on se, mihin tavallaan sit jää niin koukkuun tietyssä mielessä. Miten tällaiset niin jos mietitään tämän päivän vaikka analyysiä, niin miten nämä olosuhteet, mikä olisi sun tämänhetkisistä olosuhteista nyt analyysi tähän väliin? No siis meillä on ihan meillä on kohtalaisen hyvät olosuhteet. Ikinähän ei koskaan ei ole täydellistä. Sitten jos kalastajat kysytään, niin ei varsinkaan ole koskaan täydellistä, eikä se ole koskaan kalastajassa se vika. Olosuhteet on hyvät siinä mielessä, että vesi alkaa olemaan nyt lähestyy ihan optimilämpö ja meillä on tässä nyt 11,5. Kun mennään tuohon toiselle puolelle, niin siellä on varmaan semmoista 8-9. Veden kirkkaus on ihan ok, ei se näillä seuduilla, se ei ihan hirveän paljon kirkkaammaksi mene niillä alueilla, millä me pyöritään. Ja nyt sitten tapahtumien määrän kannalta tosi tärkeää myös se, että se kevätkala, niin se tankkaa todella ahnaasti nyt. Et se oikeastaan vähän saatan yksinkertaistaa, mutta se riittää, että sä saat sen uistimen siihen taimenen näkökenttään, niin sit se on kyllä hyvin, jotain tapahtuu silloin. Et sit mitä pidemmälle kevät kohti mennään, niin se rupeaa saamaan sitä silakkaa syödäkseen, niin sit se tulee vähän rokkelimmaksi, että sitä ei enää kiinnosta sit niin paljon, että se saattaa seurailla enemmän ja ne tärpit on hennompia, pääsee enemmän kaloja karkuun ja ne vahvistuu, ne rupeaa hyppimään ja sit tulee sellaista kunnon urheilukalastusta oikein. Että ihan hyvät olosuhteet, sitten no plussapuolella oli juttui, sitten ehkä miinuspuolella, jos niitä haluaa analysoida, niin meillä on nyt tuuli kääntynyt tonne idän puolelle, mikä tarkoittaa Suomenlahdella lähestulkoon aina sitä, että vedenpinta laskee aika reippaasti. Ja nyt jos me oltiin valmiiksi jo vähän miinukselle, niin mennään vähän lisää miinukselle. Tietysti se pumppaa koko ajan, siinä on semmoinen aaltoliike, jota taidetaan just saada ehkä nyt se pieni nousu sieltä, mutta se, että kun se vesi on alhaalla, niin se ei niin helposti hakeudu siihen rantaveteen, varsinkaan kun on kirkas keli. Tossa on oikeastaan se pääkohdat, mitä nyt tässä kohtaa mainitsisin. Joo. No lähdetään katsomaan, mitä sieltä sitten tulee. Valmis. Oli se tosiaan kyllä ihan tosi matala. Joo, niin se. Periaatteessa kaikki tietää kaikki paikat, mutta sitten kalat tulee silleen, että jos kisa alkaa 9, niin 9 ja 10 välissä tulee paljon kaloja. Sitten menee 4-5 tuntia ennen kuin tapahtuu mitään. Sitten taas alkaa iltapäivällä ehkä tulee jotain tapahtumaa. Ja nimenomaan just keväällä. Niin hisasti se kausasta jatkuu. No. Kun loppuu. No itse on saanut 18 asteen vedestä kalan, mutta kyllä se 12 jälkeen se vaikeutuu jo aika paljon.
Ja eikä se ole pelkästään se veden lämpö. Tosiaan se kala on tankannut, niin vaikka niitä löytääkin, niin niitä on ihan pirun vaikea saada iskemään siihen uistimeen, kun se menee niin ronkkeleeksi. Niitä vaan niinku kiinnostaa, että no mikäs toi nyt on, mutta ei mulla nyt nälkä ole. Niin. Vähän kuin jotain lohta yrittäisit jossain joessa, eihän se niinku ruokaa sieltä hae. Se alkaa olemaan sit semmoista niinku hermoja raastavaa touhua. Ne on vielä isoja kaloja yleensä. Sitten ne vaan seurailee, että morjes. Ja sit niitä voi tulla niinku paljon päivän aikana tai illan aikana. Sitten, no milläs ton nyt sais sit iskemään? Mut silloin yleensä kannattaa niin sit kelaa niin lujaa kun ranteesta lähtee. Kokeilee erilaisia uistimia vaan. Semmoista mitä pystyy uittaa ilman että se rupeaa pyörimään niin kovaa kuin jaksaa ja sitten välillä tekee hidastuksia tai pysäytyksiä. Se on joskus toiminut. Just vaikka toi uistin, tommonen puikko mikä ei periaatteessa, se ei tee kuin ihan tällaista pientä liikettä. Pystyy uittaa niin kovaa kun pystyy vaan kelaamaan ilman että se rupeaa pyörimään tai nousee pintaan. Onko se pyöriminen sitten huono? Joo, siis periaatteessa sit se ei niinku tavallaan ui enää oikein, jos se rupeaa pyöriä silleen ihan niinku, silloin se ei niinku oo enää tavallaan haavoittunut uiva kala. Joo. Tai joku outo juttu sille taimenelle. Et jonkunnäköinen uinti siinä pitäisi olla. Se voi se pyöri, jos se on niinku ihan luonnostaan semmoinen. Jonkunnäköinen uinti siinä pitäisi olla. Joo. Ja sitten se pyöriminen on yleensä aiheuttaa sen, että se tulee niinku ihan niinku pintaa sitten. Sellainen juttu on. Tulee aika helposti pintaa noin vielä. Eikä se nyt sinänsä, kyllä se sen pinnastakin hakee, jos se sille sikseen tulee, mutta sitten taas se ei oikein ui kunnolla, jos se on ihan niinku, että pinta menee tavallaan rikki sen uistimen takia, niin sitten se ei ehkä ole enää hyvä juttu. Se oli nopea. Pitää olla nopeat refleksit. Saa tehdä sitä actionia. Se lähtee muuten nopeasti jollain kelassa. Siinä ei ole tarpeeksi aikaa. Nonne. Ettei kävisi tylsäksi. Äijät perässä. Ei mulla. Ihan lakkas. Onneksi se korkki vähän kello. Miten lipes? Ei sattunut mihinkään. Ei. Kompas nyt. Mitä? Kompas nyt. No en mä oikein tiedä mitä Jotain siinä tapahtuu. on perinteistä. Taimen harhautus. Joo. Eiköhän jatketa matkaa.
Se on nyt, hoppaan sitten analyysipäivästä. No melko haastava päivä. Kaloja kyllä löydettiin. Korkea paine ja vesi tosi matalalla. Kalat mitä löydettiin, niin selkeästi sitten vähän varovaisella päällä, kun ei oikein tarttunut. Ja sitten toisaalta niin heittäminen aika haastavaa, koska vesi on tosi matalalla, ja sitten jos kuitenkin saada heitettyä sinne ihan rannaan, että puhtaiden heittojen saaminen pikkasen vaikeaa. Hyvä intensiivinen päivä kalastettu täysillä ja kontakteja saatiin. Niinpä. No ei silleen niinku itsellä ainakin oli periaatteessa positiivinen päivä, kun niitä kaloja näkyy ja oli jotain kontakteja. Et se on niinku taas sitten niinku itselle menee plussan puolelle kyllä tää päivä, että se niinku tietysti ei ylös tullut mitään, mutta Joo, ja se on tämän lajin suola, että joskus se tulee ylös ja joskus se sitten ei tule. Kuuluu vähän tähän peliin. Totta kai mielellään näkisi, että saisi ohjaa. Se on aina sit monen tekijän summa, miksi. hyvä.